minä kuolen. Harold. Muista sitten maksaa puutarhurille, Lilian. Muista toki. Fiona. Niin, isä. Minä tein sinulle paljon vääryyttä. Kaikki on hyvin. Mutta rakkautesi Shrekkiin voitti kaiken. Rakas vävyni, olet minulle kuin oma poika. Ja sinä minulle kuin oma rupii, konna appiukkoni. Kuule, on eräs tärkeä toimi, joka täytyy... Tarvitsee uuden kuninkaan. Sinä ja Fiona olette viralliset kruunun perilliset. Oh, sillä lailla. Kuule, isä, sinä olet yliveto. Vielä kuolinvuoteella jaksot pitsailla. Voi hyvänen aika. Jätti kuninkaana? Ei se taida olla kovin hyvä ajatus. Täytyy olla muitakin. Mieti vähän. Kyseeseen tulee vain yksi ainoa toinen perijä. Hyvä. Kukahan siis? Hän on nimeltä... Siis... Kerro nimi. Se on... Hänen nimensä on Arthur. Arthur. Minä luotan, että toimit oikein. Harold. Isä. Isä. No nyt se hattu.